Hyvä ystävä, tämä olkoon yhteenvetomme yhteisistä työnohjauksen kaltaisista tapaamisistamme, joita kävimme läpi selvittääksemme, miksi arviointi on sinulle hankalaa ja mitä arviointi tarkoittaa työssäsi ammattikorkeakoulun opettajana. Seuraavat 400 sekuntia käytämme siihen. Lähdimme liikkeelle miettimällä, ketä oikeastaan arvioit. Arvioitko koko ryhmää, opiskelijoita yksilöinä vai kenties osana tätä ryhmää? Oma roolisi ulkopuolisena tarkkailijana tuntui sinulle välillä myös hieman vieraalta. Siksi keskustelimme arvioinnista ja mietimme, mitä voimme tehdä. Samoin sinulle oli tärkeää miettiä, ketkä osallistuvat arviointiin. Onko se vain sinun itsesi vastuulla opettajana? No, sinähän olet se opettaja. Vai millaisen painoarvon annat opiskelijan itsearvioinnille ja osallistuvatko kenties opiskelukaveritkin tähän arviointiin? Enimmäkseen keskustelimme kuitenkin siitä, mitä arvioidaan. Sen tulee totta vieköön olla läpinäkyvää. Käytimme vertauskuvana mailaa, joka voi toiselle tarkoittaa golfmailaa ja toiselle tennismailaa. Kolmannelle muuten vaikkapa kärpäslätkää. Siksi asioista pitää puhua. Muista, että tilanteesi ei ole lainkaan tavaton. Moni ammattikorkeakoulun opettaja pohtii aivan samoja asioita kuin sinä. Olet oikeastaan askeleen edellä, kun olet jo asettanut oman arviointisi näin hienosti tarkastelun kohteeksi. Voit olla varsin tyytyväinen itseesi ja työhösi ammattikorkeakoulun opettajana. Kun olet saanut arviointisi niin sanotusti kuntoon, se on läpinäkyvää. Näin niin opiskelijat, sinä itse kuin kollegasi tietävät, arvioidaanko raaka-ainetta vai lopputulosta, ja jos arvioidaan raaka-aineita, mitkä ovat tällöin laadun kriteerit. Tämä ei ollut sinulle tällä hetkellä selvää. Pääsimme ymmärrykseen myös siitä, että lopullinen arviointi tai arvosana ei saa olla yllätys opiskelijalle. Jos opiskelija on onnistunut tai toisaalta mokannut, arviointi ei ole oikea paikka osoittaa sitä. Se tulee tällöin aivan liian myöhään. Arvostan sitä, kuinka rehellisesti kerroit suurimman mokasi arvioinnin suhteen. Tämäkään ei ole varmaankaan tavatonta. Jos et ole nähnyt tai kuullut jotain arviointiin olennaisesti liittyvää tilannetta tai asiaa, olet jättänyt puhumatta asiasta. Jatkossa muistat, että kyllä arvioinnistakin sopii keskustella. Muista, että sinun ei tarvitse pyytää anteeksi arviointiasi. Sovimme yhteisesti siitä, että nyt on hyvä hetki luopua anteeksi pyytelevästä roolistasi. Se on oikeastaan vähän nolokin. Tulevat opiskelijasi eivät sitä osaa odottaa, tai jos osaavatkin, yllätät heidät täysin. Kun olet verhonnut arviointisi ja pyydellyt sitä suotta anteeksi, olet kahlinnut opiskelijoitasi, etkä anna heille tällöin mahdollisuutta hyödyntää tarjoamaasi palautetta omalla oppimispolullaan. Sinä olet oikeastaan estänyt heitä pääsemästä lentoon. Tämä oli itsellesi tärkeä huomio. Erittäin oleellinen oppi itsellesi oli keskustella omassa organisaatiossasi arvioinnista. Se ei ole teillä kovin läpinäkyvää ja todennäköisesti se on ongelmallista myös kollegoillesi. Te kaikki olette vastuussa arvioinnista oppilaitoksessanne. Te kaikki edustatte oppilaitostanne ja arviointia. Jäit pohtimaan välillä myös sitä, onko arviointi itsellesi vain vaikeaa vai pidätkö sitä yksinkertaisesti niin sanottuna likaisena työnä. Yhtä kaikki, se on tärkeä osa työtäsi ja sinun pitää oppia pitämään siitä. Näin helpotat myös omaa elämääsi. Muista, että opettaja on auktoriteetti. Kyseessä on jonkinlainen vallankäytön asema, jota et saa käyttää väärin. Sinun pitää tietää, että kaveriksi sinun ei kannata ryhtyä opiskelijoidesi kanssa. Näin heidänkin on helpompi ymmärtää omat roolinne. Sinä olet aina opettaja. Sinun tehtäväsi on arvioinnissa saada opiskelija kääntymään ja kurkkaamaan peiliin. Antamasi arviointi on osa heille annettua palautetta, kun he miettivät onnistumisiaan ja kehittymistään. Missä minä olen oikein hyvä? Tarjoa heille rohkeasti työkaluja matkalle niin opinnoissa, työelämässä kuin arjessa yleensäkin. Ei ole aina niin kovin helppoa. Mitä heidän kannattaisi kenties tähdentää? Mihin heidän kannattaisi panostaa? Mitä pitäisi oppia seuraavaksi? Missä minä olen hyvä?
Parhaimmillaan arviointi kannustaa venymään hieman pidemmälle. Toki on tärkeää tietää omat rajoitteensa, mutta aina voi kokeilla, josko olisi valmis jo joustamaan asteen enemmän. Ehkä voit arviointisi kautta tarjota heille myös pidemmän tähtäimen suunnitelmia. Missä minä venyn seuraavaksi? Opetat arviointisi kautta myös uteliaisuutta. Saatat opiskelijasi kenties ihmettelemään itseään suhteessa ympäristöönsä. Ai näinkö minä näyttäydyn, oli yksi opiskelijasi kysynyt sinulta. Ja tämä herätti meidän mielenkiintomme. Loppujen lopuksi arviointikin on osa sitä työtä, jolla pyrimme saamaan opiskelijat luottamaan itseensä, loistamaan parhaimmilla alueillaan ja kehittämään niitä heikompia, mutta heille tärkeitä osa-alueita. Ajattele, millaisen itseluottamuspiikin voit tarjota heille. Arviointisi kautta. Voit olla ylpeä myös siitä, että sinä ymmärrät roolisi ja rajoitteesi opettajana. Et kurkistele asioihin, joihin sinun ei ole tarvis kurkistella arvioinnissa. Sinun arviointisi ei mene koskaan henkilökohtaisuuksiin, niin kuin ei pidäkään mennä. Koskaan. Kun olet tehnyt oman osuutesi opettajana, olet ohjannut opiskelijoita omalla arvioinnillasi, joka on kaikille selvää, läpinäkyvää, tasapuolista ja eteenpäin katsovaa, voit olla tyytyväinen itseesi. Teet opettajakunnalle hyvää ja tämä keskustelu, johon tiimiäsikin kannustat, helpottaa myös muiden opettajien työtä.